taas kaikille, se on Sikki täällä taas uuden videon parissa. Tervetuloa myös ensimmäisen luukun pariin. Ja no, tämän luukun pääidea on se, että kuten varmaan huomaattekin, että ensimmäistä kertaa puhun tässä. Ja no, ei se varmaan mitään sen kummallisempaa, että testaa vähän mun taitoja ja mennään pelaamaan Stumble-appia, joten nähdään sitten kun ollaan siellä Stumble-appissa.
mukaan tässä. Hei, tää ei oo hauskaa. Hei. Tää ei oo hauskaa, mä en voi tehdä mitään. Samo. Liiku. Toi aikakaan ei liiku. Liivataan. No en mä ehtinyt. Hei, miksi just tossa kohtaa? Yhteen normiteliin vielä. Todella huonosti. Sikke herää. Vetää pelit, ei mennä putkeen. Mä pääsen sitä nää tonne reunalle. Meni tiukille jo. Mut siis varmaan mennä kyllä maaliin kanssa. Tai itse asiassa et ehkä enää pääs maaliin. Ei oo mun vika. Kutas tuohon loppuun varmaan avata vielä toinen ehkä. Mikä lagi? Miksi mun lagaa näin paljon? Ei oo yhtään hauskaa. Kamo, mä en pysty liikkuu minnekään. Ei oikeesti hauskaa. Ei oo mitään. Joo, mä en edes enää yritä. Kiitos tästä ihanasta yllätyksestä. Jee, mä rakastan näitä ihania erroreita. No, tää video sitten jäi tähän, että se oli Sikke taas täällä ja nähdään ensi videon parissa. Se olisi moro!